Pitäisikö meidän tehdä jälkiruokaa? Vaikka mustikkarahkaa. Me tehtiin sitä aina kun sä olit pieni. Tai jotain juhlavampaa. Nyt kun säkin sait sovittua Kallen kanssa. Mistä sä sen tiedät? Mä näin teidät rapussa. Siis oot sä pakoillut meitä? En tietenkään. Älä selitä. Sä taas juonit ja valehtelet jotain. Stop nyt. Ei äitis juoni mitään. Kaikkein vähiten mä kaipaan nyt yhtään uutta riitaa. Mä pelkäsin, että jos te olisitte nähneet mut, niin sun ja Kallen sopu olisi ollut täysin pilalla. Ja sehän olisi pilannut sun suunnitelmat. Eikä sä lepität mut jollain mustikkarahkalla. Ja sit sä vielä lähetät mut puhuu Kallelle sun puolesta. Mulla ei edes käynyt mielessä tollanen. Sanni, mä rakastan... Älä koske muhun! Herra Jumala! Äiti. Oot sä kunnossa? Nyt riitti! Taitaa olla turha yrittää sopua! Sitä vaan, että tajusithan sä tämän paikan oikein. Tää on tässä Uimarannan kalliolla.